Oltiin tuolla musiikkitalon työmaalla, kavalla rysäys kuului ja ambulanssia ja poliisiautoja tuli ja joku tiesi kertoa, että hotellipäin on juna ajanut. Kuinka iso rysäys tai miltä se kuulosti? Se rysäys kuului niin kuin olisi räjäytetty jossain maan alla. Mutta sitten jotenkin tajuttiin, että ei tämä ollut mikään maanalainen räjähdys, vaan nyt on jotain isompaa käynyt. Kuinka nopeasti hälytysajoneuvot saapuvat paikalle? Melkein sanotaan, että puhutaan muutamista minuuteista. Intercity-juna numero 71, jonka lähtöaika oli kello 8 Helsingistä Kajaaniin. Junassa oli veturi ja 6 vaunua ja sitä oltiin siirtämässä Ilmalan varikolta tänne Helsingin ratapihalle lähtöä varten. Ja saamimme tietojen mukaan tuossa linnunlaulun kohdalla junan jarruihin oli tullut ongelmaa ja juna oli pysähtynyt siihen. Ja sen jälkeen tuntemattomasta syystä junan 4 viimeistä vaunua oli jatkanut tänne Helsingin suuntaan alamäkeen matkaa ilman veturia. Eli veturi ja 2 vaunua jäi sinne linnunlaulun ja nämä 4 vaunua rullas tänne Helsingin asemalle. Ja tosiaan tässä on ollut 3 meidän henkilöä mukana tässä 4 vaunussa, eli 1 konduktööri ja 2 ravintolavaunun työntekijää. Ja he olivat huomanneet jo ennen tätä onnettomuutta, että kaikki ei ole kunnossa ja osasivat varautua tähän ja eivät ole loukkaantuneet ihan lievästi. Ja samoin tänne Helsingin asemalle oli ehditty antaa kuulutus siitä, että tämä junarunko on tulossa hallitsemattomasti tänne ja varoitettu matkustajia ja pyydetty heitä poistumaan tältä alueelta. Ja samoin tämä raide, johon tämä juna ohjattiin, oli tarkoituksella valittu, eli ei haluttu päästä sitä junaa tuonne ratapihalle, jossa on ollut paljon matkustajia tuonne aseman edustalle, vaan se ohjattiin tarkoituksella tätä betonista päätyestettä päin, joka oli tällä raiteella, johon juna tuli.